Sikaritesti olisi taas vuorossa ja tällä kertaa vähän pienempi. Davidoffin, dominikaanilainen primeros. Oikeastaan tämä on nyt omatekoinen sekoitus. Tämä laatikkohan on sisältänyt alun perin 6 kappaletta pelkkiä näitä vaaleita primeroksia. Lisäksi on samanlainen satsi olemassa, missä on tummempia primerosmaduroita. Ja täällä on nyt sekaisin molempia. Varmaan näkeekin kummat on kummia. Ihan komean näköisiä sikareita. Niin ajattelin nyt kokeilla tämmösen vaaleamman version. Mulla ei ole tällaisesta mitään kokemusta aikaisemmin. Tosi siistin näköinen. Erittäin siisti sikari. Melkein voisi sanoa, että jopa tämmönen arvokkaan näköinen. Ei tää mikään hirveen halpa, että se edes oo tässä 6 sikaria. Tää oli muistaakseni joku 36 euroa ehkä toi rasio. Tai 26. En oo varma. Tallinnasta kuitenkin. Sigarimajasta. Nyt en ole muuten varma. Tämä on muuten tehty silpusta tämä sigari. Ei ole long filleri, mutta ei se haittaa. Hyvää se voi olla kuitenkin. Kokeillaan nyt makua sitten. Veto on ainakin kohdallaan. Tää on huono näissä purusta tehdyissä, lehtisilposta tehdyissä sikareissa. Tulee tuot mujua suuhun, mutta ei se haittaa. Alku ainakin tosi mieto ja miellyttävä. Katsotaan kohta, kun se on vähän jatkunut. Tuhka on erittäin siisti. Mikä oli oikeastaan yllätys. Ja sikari itsessään palaa tosi nätisti. Siinä on siisti, ohut, musta toi palamisreuna. Ja vaikka ei toi tuhka nyt siltä näytäkään, niin tosiaan se on aika kiinteä. Ei tule kovin pitkäksi, mutta kiinteä ja siistiä. Ja tämä on pysynyt hyvin kasassa tämä pää. Joten eihän tätä voi kuin kehua. Lisäksi kun maku on hyvä. Nyt jos pari sanaa sikarin mausta, niin tämähän on erinomainen. Ei ehkä ihan paras mitä on polttanut, mutta tässä on se hyvä, että maku on pysynyt ainakin tasaisena. Ei ole muuttunut huonompaa suuntaa missään kohtaa tosin. Ei parempaakaan, mutta kun tämä on hyvä, niin minkä sille voi. Tämä on aika makea. Voimakas. Jotenkin tästä tulee maitosuklaa mieleen. Ehkä pieni aavistus, jotain kahvia löytyy mahdollisesti. Mutta pääasiassa aika suklainen. Eikä ollenkaan semmoinen kuivahko. Ja tämä on aika tiukan tuntunen nyt, mutta silti sieltä lähtee helposti hyvät sauhut. Äsken olin pari minuuttia pois tästä, niin tää kerkesi sillä välillä sammumaan, mutta helpostihan toi syttyy uudelleen kuitenkin. Niin, ja tietysti juomaksahan kelpaa tämä. Arvosanaa ei ehkä vielä kannata antaa, tätä on näin paljon jäljellä. Onkohan tää nyt sitten puolivälissä, katsotaan sitä. Että no suunnilleen.
mut kyllä tää tosi hyvältä vaikuttaa. Ja mukavan pieni tää. Tässä on nyt mennyt sellainen vajaa puoli tuntia. Mut katsotaan tossa sit loppuvaiheelle. Sikari alkaa olla loppupuolella. Voisi kokeilla, miten vyö lähtee irti. Se on näköjään jo vähän alkanut purkautua, kun se on liima lämmennyt tässä. Sehän lähti siististi ja ehjästi. Hyvän näköinen, yksinkertainen, simppeli vyö. Ei se muuta tarvitse. Mutta sikari itsessään on tosi hyvän makunen vielä. Äsken oli pieni sellainen aavistus kitkeryydestä, mutta voi laittaa imasin liian nopeasti. Tässä näkee vielä tämän palamisreunan, mikä on äärimmäisen siisti. Ja kohtuullisen suora. Eli kyseessä on hyvinkin laadukas tuote. Ja mietin tuossa vähän arvosanaa tälle pötkylälle, niin tää on kyllä kaiken kaikkiaan aika hyvä. Maku ei ollut mikään erityisen säväyttämä, mutta tasainen ja tosi hyvä silti. Niin kyllä tää saa 80 helposti. Noita Maduro-malleja tästä samasta sikarista on tullut poltettua, se rasiallinen aikaisemmin, niin jos nyt oikein muista, se taisi olla vähän makeampi, mutta siitähän voisi tehdä kans testi jossain vaiheessa, kun niin nyt taas on tossa. Mutta tää saa 8,5. Kyllä se näin on, 8,5 täytyy olla. Tää on tää sen verran hyvä. Ja tää on näin lopussa ja vieläkin maistuu hyvältä, niin olisin sen 8,5 saanut. Ja saatavuudesta, niin tää on aika helposti saatavilla varmasti, kun Davidoff on niin tunnettu merkki. Niin, no tää on sikarimajasta Tallinnasta, sieltä saa ihan varmasti. Tallinnassa on joku toinenkin tupakkakauppa siinä Virukeskuksessa, niin sieltä näitä saa, ja Saksasta tietenkin tilaamalla. Sieltä saa varmasti, oikeastaan varmaan mistä tahansa sikarikaupasta, missä myydään muutakin kuin kuubalaisia. Mut suosittelen tätä 8,5.